Katsotaanpas kannen alle. Niin, tämä keittäminen on perinteinen hyvä tapa tehdä ruokaa. Eikä tarvita mitään lisärasvoja. Ja kun keittäminen vaatii aikaa, kannattaa kerralla keittää useammille aterioille. Keittäminen on juuri oikea tapa valmistaa tätä huokea kanaa. Tämä broileri kypsyy nopeammin. Sen voi myös grillata. Tämä meidän Arja keitti samalla kertaa 2 broileria. Poistin luut ja tein lihasta 2 ruokaa. Näin. Nämä isommat palat lisätään sitruunalla maustettuun kastikkeeseen ja saadaan sitruunakanaa. Pienistä paloista, riisistä ja vihanneksista tämä keitto. Näyttää tulevan helposti hyvää. Mutta mitäs se väiski? Keitin naudanlihaa 2 ateriaan. Rintaa, lapaa tai etuselkää K-kaupan erikoistarjouksesta. Nämä tillilihaan ja nämä vaikka lihakeittoon. Juu, juu, kyllä niin on, että keittäen hyvää tulee. K-kaupan lihatiski tarjoaa monia nopeita ruokia. Lehtipihvi on sellainen. Tarvitaan 2 mureaa naudan sisäpaistia tai ulkofilettä. Nuijitaan varovasti, voidellaan, paistetaan kuumalla pannulla, maustetaan ja mehukas lehtipihvi on valmis. Kyllä liha on paras. Tänään kääräistään sellaiset herkut, että alta pois. Sopivan tanakka taikina. No, mitä sanot? Tässä ovat illan päätähdet. Väiski, hei! No nyt siitä mennäs tulla oikea tähdenlento. Eikös tähän pitänyt tehdä näitä raitoja? Ei, vaan ruutuja. Muuten, mitä sä oot ajatellut täytteeksi näihin jauhelihakääröihin? Miten olis pirteä ananaskinkkuhöystö tai lempeä juustoparsapariskunta? No, vilkaisepa suuniin. Mitäs näihin on kätketty? Ahaa! Täydet pisteet. Mitäs avokadoille kuuluu? Valmiita ovat. Säilykkeestä saa helposti jännittäviä makuja yhdistämällä niitä rohkeasti. Yhdessä tuon väiskin kanssa me teimme vielä oikein muhkean salaatin. Hyvän ruuan ystäville.